No niin. Taas pois huomasi itsellensä skootterin. Tämähän nyt oli joku Chain tai tämmönen. Mutta joo, tähän hintaan ei voi saa hyvää ja kyllähän tässä näyttää ongelmia olevan. Joo, tämmönen. Minä tuossa jo vähän aukoin tätä esimerkkinä tämä, niin moottori tulee läpi täältä pohjasta, että onko jousituksessa joku vika. Ja sitten oli tämä mä jo korjasin lukituksen. Sittenhän täällä näyttäisi oleva vähän tämmöisiä johtoja roikkuu. Mitenhän tämäkin on täällä? Ja joo, joku on nyt pahasti vihalla tässä jousitushommassa. Mutta katsotaan, puretaan katteet pois ja katsotaan mikä. Tuosta ei lähde kyllä käyntiin tästä kiksistä. Tää on niin huono. Ei pallauta edes. Joo, otin penkin tästä pois ja täällähän rupeaa näkymään paikka ja minkälaista. Täällä on kaikki liitetty. IT. Täällä on tämä. Nämä ei pysy edes paikallaan. No niin, nyt olisi penkki korjattu. Ei liiku mihinkään, mutta tämä on kyllä ihme. Eikä tämän kuulu tähän runkoon ottaa tämä kanne. Mikähän tässä nyt on niinkö vikana? Kyllä tuon rungon kuuluu olla tuommoinen vissiin. Nyt on kyllä paha mennä sanomaan mikä tässä on. Tuon korjasi. Siellä on tämmöstä sähköteippiä nestemäistä. Sillä on hyvä korjata, se sitten kuivuu ja tekee vesi tiiviiksi. Joo, ja vielä toimii, kokeilin. En tiedä, tyhjäkäyntiä voisi ehkä säätää. Mutta. Nyt pitää kyllä ruveta ottaa selvää, että miksi tämä lyö tää runko tänne kanteen, kun nostaa tuolla isolla jalustimella tuon ylös. No niin. Mitähän täällä on tapahtunut? Oi saatana. Se varmaan tuon takia lyö sen liian alas tuon. Joo, kyllä tämän pitäisi vissiin olla joku vaimen niin justiinsa. Sehän on revennyt tuosta irti. Tuolta revennyt. Tämä on revennyt. Tuolta. Ei meidän autako ruveta putsaamaan nämä hitsaukset. Lyö tuo takas tuonne ja hitsata kiinni ja tuo runko sitten toiselta puolen taas hitsataan. On kyllä pahaa. On pahaa kyllä. No niin, nyt olisi hitsailtu täältä, niin on siellä ainakin kuonaa, jos ei muuta. Pakoputkihan meillä on kans poikki. Mun pitää nyt kääntää taas tuo väärinpäin ja katsotaan sitten tuo pakoputki kans. Mutta joo, se on tässä mennyt varmaan. Se on ajettu johonkin tai jotain. En tiedä. Mutta katteet on pakko ottaa pois, että päästään päällypuolelta hitsaan. Joo. Nyt vasta huomasin nämäkin. Täältähän puuttuu melkeinpä kaikki pultit. Varmasti kierteet mennyt vituuksi. Pitää tehdä uudet. Voi helvetti. Aina näissä on tämmöisiä, mitä ei huomaa silloin kun on ostamassa. Joo, tuolla on tuommoinen reikä sitten. Semmonen reikä siellä, niin sehän pitää jollain täyttää. Muutenkin rupeaa tää runko näköjään vähän maalit olleen loppu, mutta nehän on helppo putsata ja maalata. No niin, sieltä olisi hitsattu. Nythän meillä on sitä pakoputki. Että me ruvetaan kokeilemaan, miten se menee tähän. Ja katsotaan, saadaanko ne hitsattua. Tähän on halaakin joka paikasta. Perkele.
No niin, kyllähän täältä on, näistä on kierteet paskana. Niin kokeillaan nyt tehdä vielä 10 tänne. Joo, siellä on nyt uudet kierteet ja kiinni ja tätä mä vähän pelkäsin. Eihän nämä on niinkö lähelläkään toisiaan. Tää onko tuo taittunut koko tuo paska tuolta. Ei se auta kun koittaa väännellä niitä edes vähän. Tässäkin on pikku ruttu kyllä. Perkele. Sehän sopii niinkö täydellisesti tuo putki tuonne. Vaikka hitsas, että se taittuu tai jotain. Mutta joo, se sopii. Katsotaan, auttoiko se mitään. Nyt ruvetaan pistelemään nuo katteet ja kaikki takas paikalle ja korjaan niinkö tämmöset. Tuommoiset lohkiomat pitää vähän liimata ja on se kyllä kumma näiden helvetin katteiden kanssa. Ne on aina joka paikasta rikki ja kaikista paikoista puuttuu nämä kiinnikkeet. No, tehtiin pari lisää kiinnikettä tuonne. Nyt ne pyssyy kiinni kumminkin. Mä en enää tiedä, miten tämä voi vastustaa näin vituusti, kun just katsoin, että aika lättänä oli rengas, niin eihän se pidä ilmaa. Helvetti, äsken laittoin taas 2 paaria, nyt se löi taas 1,5. Ei pidä ilmaa, vittu. Tää koittaa renkaan pakkasoonilla, en tiedä saatana mikä. Ei se oo ihme, että se vuotaa. Täällä on joku paikannut jo päin vittua tämä. Oi helvetti näitten kanssa. Se on päin persettä paikattu. No niin. Meillä on etupään laakereissa on melko paljon väliä. Joo. Ai voi. No niin, siinä oli taas yhdenlainen skootteriremontti. Joo, piti olla kunnossa. Putki vaan poikki, niin kaikki rikki. Ei siinä ehtinyt katteleen, niin ostohetkellä vettä satoi. Pikkusen kävin testaan, niin huomasin kyllä, että etupää on vähän jäykkä, mutta pitää vaihtaa ne laakerit tuossa. Mutta joo, nyt se on toiminnassa. Ei muuta kuin taas seuraava homma. Joo, pikkusen sais nämä mopon myyjät ottaa itsensä. Tässäkin runko poikki ja etupää on varmaan vähän kierru tuossa. Se on hypätty jostakin ja paskaksi. Sehän saattaisi, jos joku ei huomaisi tuommoisen, niin tappaa jonkun vielä.